Sä olet yhä edelleen taiteilija. No. Ja aika paljon esiinnyt. Mm. Olet tehnyt hengellisen äänitteen. Mm. Kuinka paljon sä teet bisnestä tällä uskovaisuudella? Niin sillä on mitään tekemistä bisneksen kanssa. Ja moni ajattelee tällä tavalla. Mutta tähän ei voi vastaa ennen kuin mä saan tietää, mitä se kysyjä tarkoittaa sillä, mikä on business. Hänen pitää selvittää mulle tarkoin sitten, mikä on business. Sitten jos siihen tulee vastaus, että business on likaista, väärää, petkuttamista, niin sitten mä sanon kerta kaikkiaan irti bisneksistä. Mutta jos business on rehellisyyttä, avointa, niin kuin hänkin sen kokee, niin millä syyllä uskovaiset eivät saisi tehdä tätä bisnestä? Mutta jos siihen sisältyy tämmöistä negatiivista, niin kuin se kysyy ja sen asettaa, niin eihän uskovainen tee semmoista silloin. Mutta jos joku tekee sitä, niin sitten hän ei ole uskovainen. Kato, kyllä jokainen voi sanoa olemassa uskovainen. Minä myönnän, että uskovaisuuden nimessä on tehty niin paljon väärää bisnestä, että tällainen uskomattoman kyyninen asennoituminen tähän on tervettä. No mutta sähän saat hyvää rahaa. Miten niin hyvä raha? Valtiohan sitä painottaa. Raha on jokaisella ihan sama asia. No, mutta sä tienaat hyvin. Millä tavalla? 4 levyillä. No, miten mä ketään petkuta sillä? Jos mä sillä, jos mä tienaan sillä levyllä, niin mitä mä siitä voin tienata? Ihmisethän on vapaaehtoisesti sen ostaneet. Nehän voivat, jos ihmiset haluavat, että mä en saa siitä mitään, niin ei niiden tarvitse ostaa sitä. Eihän kukaan niitä pakota ostamaan. Ensin ne ostaa, sitten ne marisee. Tämähän on ehkä se mitään logiikkaa. Vai pitäisikö niitä levyjä jakaa ilmaiseksi? Ei mulla ole mitään sitäkään vastaan. Jos joku rahoittaa sen, niin kyllä mun levyjä saa jakaa ilmaiseksi. Ei siitä vaan. Mistä sä luulet muuten, että tollainen asenne tulee, että entinen show-maailman ihminen, joka tulee uskoon, ei saisi jatkaa ammattiaan? Ei saakaan jatkaa. Mä oon samaa mieltä, ei show-ihminen ihan saakaan jatkaa ammattiaan. Sä et laula enää mitään muuta kuin hengellistä musiikkia, niinkö? Pyrin siihen. Että jos mä laulan, niin se on sitten työtapaturmassa, sanotaan, ja sitäkin varmasti tulee. Että kyllä mä pyrin Jeesuksen ylistämiseen, Jeesuksen kirkastamiseen, Jeesuksen nimen kirkastamiseen. Siinähän mä pyrin lauluillani. Sä olet tehnyt muuten aika persoonallisen levyn. Niin. Tuommoista hengellistä musiikkia koskaan aikaisemmin Suomessa. No se on sinä laulat. Niin, mutta se on ammatillinen näkemys. Mä määrätietoisesti halusin tehdä erilaista musiikkia, jossa on kuitenkin sanoma on sama, evankelium on sama kaikille. Niin joku se on ensimmäinen levy, niin meidän täytyy lähteä siitä, että siinä on varmasti tapahtunut paljon myöskin epäonnistumista. Koska mä olen tietoisesti halunnut tehdä eri muotoista musiikkia. Kuinka tärkeää sinusta on kuitenkin se sanoma, se sisältö? Se on tärkein asia. Olet ehdottomasti sitä? Ehdottomasti sitä mieltä. Kaikki muu on rekvisiittaa. Kaikki muu on rekvisiittaa. Olet ollut pari vuotta nyt uskossa. Mikä sulla on ollut tässä vaikeinta? Oma itse. Se on ollut vaikeinta. Taistella itsensä kanssa. Siis kun yhtäkkiä huomaa, että liha on todellakin henkeä vastaan. Hengessä sä oot niin uskovainen ja rakastat Jumalaa, mutta kun liha ei ole koskaan mukana. Ei liha rakasta Jumalaa ollenkaan. Ja se on se vaikea. Se on se taistelu. Mutta se on ihanaa ja helppo taistelu. Kun tietää, mihin pyrkii ja mihin pääsee, ja ennen kaikkea se, että Jeesus auttaa sua koko ajan Pyhän Hengensä kautta. Et sä yksin taistele, koska kuorma on aina sopiva. Ne, jotka sanoo, että on ylikuormainen, ne on ikuisia marisioita, mutta se on heidän luonteen piirteensä. Sä et ole marisia. No kyllä, mä oon aika semmoinen marisia luonne kanssa. Mutta kylläkään mä siitäkin pääsen, kun mä rukoilen ja pyydän, että Herra nyt opettaisi, että mä nyt pääsen sitä marinasta pois. Ja sitten tämä ammattitauti, tämä itsekeskeisyys, se on ollut mulle suuren rasite, se itsekkyys, mikä on ollut mun ammattini salaisuus. Se on taiteilijan salaisuus ja taiteilijan voima on sen loputon, pohjaton itsekkyys. Että mä oon sellainen nyrkkisääntö on elämässä, että jos kun todella menee syvälle umpihankeen, niin kyllä sieltä pois täytyy tulla. Ja sekin on koulutusta. Sä joudut tulemaan samoja jalanjälkiä takaisin. Omat ovat jalanjäljet, ei sua kukaan sinne aja. Mutta Pyhä Henki auttaa sut sieltä pois. Oikotietä ei ole olemassa. No tuo oli vaikein. Mikä sinusta on ollut niinku semmoinen löytö? Että tämä on konkreettista, tämä ei ole abstraktia. Usko on konkreettisuutta. Se ei ole mikään henkimaailman asia, niin kuin sanotaan. Ja ihmiset sanoo henkimaailman asian, niin kuin
Ymmärrät sä, että se on vähän seonut tai muuta sellaista. Ihmiset ovat niin materialistisia tänään, että ihmiset ei usko mihinkään, ellei ne näe tai kosketa sitä. Se on suuri vahinko. Viki, sä aiot jatkaa laulamista. No, niin kuin hiihtämistäkin. Kaikkea muutakin elämän toimintoja, niin ei laulaminen ole mikään määräävä piirre mun uskossani. Jos mun laulaminen on mittapuu mun uskostani, että niin kauan kun mä laulan hengellisiä lauluja, niin mä oon uskovainen. Tai että sitten kun mä lopetan hengellisten laulujen laulaminen, se tarkoittaa, että mä oon lopettanut uskomisen. Ei ne ole mitään tekemistä sen kanssa. Usko on eri asia kuin laulaminen. Mutta minä laulan uskossani uskovaisia hengellisiä lauluja. Onko se vaikeasti ymmärrettävä? Ei, kyllä se on helppoa. Se on ihan se. Niin. Okei. Okay. Mutta ammatti-ihmisenä mun täytyy sanoa, että mä oon hirveän kyyninen laulamiseen. Minusta se laulaminen ja uskon rakentaminen laulujen varaan on hyvin epäsuositeltavaa. Mä en luota lauluihin ollenkaan. Musta siis maailman sanonta, että laulujen lunnat on kalliit, kyllä ne pätee hengelliselläkin alalla. Koska laulaminen on hyvin sielollista. Se on hyvin sielollista. Jos laulujen varaan rakennetaan uskon elämäni, minä takan, että sulta kuule jonain päivänä se murenee niin kuin laulukin. Luotettavinta on sittenkin rakentaa vaan sananvaraa.